Lähtöauto liikkeelle ja suurkilpailujen lauantai käyntiin. Matkapojat ja hevosurheilukasvattaja kruunu finaalilla. Ryhmä on jo 2-vuotiaat Läminveri, Orit ja Ruunat 2100 metriä poissa numero 5 Gold Shoe Flight. 10 tonnin ykkönen odottaa ottajaansa. Ja sitä lähtevät jahtaamaan 1 Solo Savoy, Seppo Markkula, 2 Brad de Veluva, Tuomas Korvenoja, 3 Falkenviit, Hannu Hietanen, 4 Will Amiral, Markku Nieminen, 6 Licorice Pipe, Antti Teivainen, 7 Battle of Bell, Mikko Niemistö ja 8 Chutinpakka, Pekka Korpi. Lähtölinjaan matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, ulkoalataa kovat piippu numero 6 Licorice Pipe ja riistää johtopaikan numerolta 2 Brad de Veluva se johtavan perään ja suoran päässä laukkaa 8 Chutinpakkaa, jonon 3. 4 Will Amiral, 4. 1 Solo Savoy, tämän rinnalla toista rataa numero 3 Falkenviit, sisärtaa pitkin 5. numero 7 Battle of Bell, pitkä rako numero 8 Chutinpakka. Kärki menee jonossa takasuoralle ja keulilla jatkaa numero 6 Licorice Pipe. Sen takaa luovii nyt toiselle numero 2 Brad de Veluva, mutta johtopaikka ei ole tarjolla. Kärkiparista nyt 10 metriä kaulaa numero 4 Will Amiral ja 14.0 puolikkaan väliaikaa. 4. jatkaa numero 1 Solo Savoy, 5. sisällä 7 Battle of Bell, kun johtavan perään palaa 2 Brad de Veluva. Yksinään ravaa toista rataa 3 Falkenviit, pääjoukkoa jahtaa numero 8 Chutinpakka. Matkapojat ja hevosurheilukasvattaja kruunu finaali kohti etusuoraa ja suosikki pari peräkanaa, 6 Licorice Pipe, 2 Brad de Veluva. Ja seuraava viisikko on 4 Will Amiral, 3 Falkenviit, 1 Solo Savoy, 7 Battle of Bell, 8 Chutinpakkaa, joka etenee nyt toiseen ulos. Ja tempo on tällä hetkellä maltillista. Kierros jää ajassa 19.0. Kirilenkki käsillä ja numero 6 Licorice Pipe, Antti Teivainen, johtovaljakko ja jälleen nousee toiselle 2 Brad de Veluva, Tuomas Korvenojaa. Näin johtavan perään etenee 4 Will Amiral, Markku Nieminen, toisessa ulkona 3 Falkenviit, Hannu Hietanen. Tämän perässä 8 Chutinpakka, Pekka Korpi, 3. sisällä 1 Solo Savoy, Seppo Markkula, takanaan 7 Battle of Bell, Mikko Niemistö. Näissä asemissa tallikaarteesta viimeiselle takasuoralle 700 metriä matkaa maaliin. Kärkiryhmän kyydistä jää numero 8 Chutinpakka, johtopaikalla lisää höyryä numero 6 Licorice Pipe ja 3. puolikkaan väliaika 19.5. Mutta vauhti nyt silmin nähden kovempaa, kun jyviä erotellaan akanoista. Ja 6 Licorice Pipe, 2 Brad de Veluva tekee rakoa muuhun porukkaan. 3. sinittelee 4 Will Amiral muihin rakoa. 300 metriä matkaa maaliin ja totinen kilvanajo on alkanut, kun 2 Brad de Veluva prässää numeroa 6 Licorice Pipe, joka vastaa sisällä. Raviurheilun tulevaisuuden toivot rinnakkain maali suoralle ja ylioten nyt numerolla 6 Licorice Pipe. Mittarako numero 2 Brad de Veluva, muut kaukana. 3. kamppailussa 4 Will Amiral ja 7 Battle of Bell. Ja arvoisa yleisö, voiton vie vakuuttavalla tavalla Licorice Pipe!